Se on tervehdys, eli herpestä pöytään, ja nyt minulla on ilo esitellä hupituote, kakka. Prismasta ainakin löytyy näitä, ja tämä oli vähän alle 4 €. Choke Doggy Doo with Flies, Elvis Behaving Badly. Eli tarkoitettu näille tontuille, eli ne voisi tehdä kaikkia pahoja asioita. Mutta onhan tämä hauska ihan muutenkin. Eli tämä on kakka, jossa on kärpäs ja aika aidon tuntuinen. Haju vain puuttuu. Mutta tätä koskettelee. Onhan tämä hauska. Tosiaan aidon näköinen. Kyllähän jos tällä haluaa keppostella, niin eiköhän tämä niinku tämmöisen laita vaikka tänne pönttöön ja sitten... Mutta ehkä helpoin laittaa, ei ole, tarvitse mitään hanskoja ottaa sitä pois, niin ihan tuohon kannelle vaan ja joku tulee sitten, että ehkä se onnistuu tuollainenkin jippo. Mutta minä sanon, että arvosanaksi tämä saa 5/5, on tämä kuitenkin siisti. No ehkä ainoa on vähän tämmöinen, että nuo siivet pitää aina asetella vähän, mutta muutenhan tämä on aivan niin kuin 5/5 tämä tuote. Hauska. Tämä voi asetella ihan mihin vaan, jos vaikka sulla on kaiuttimen päälle. Hauska koristekin.